Tervetuloa Myllykosken Pallo Ouluun ja Oululehti Areenalle. Myllykosken Pallo pelaa tänään seuraavanlaisella kokoonpanolla: 2 Konsta Hietanen, 3 Sampsa Timoska, 4 Antti Uimaniemi, 6 Antti Okkonen, 9 Maksim Botinov, 11 Ilari Äijälä, 12 Mika Johansson, 13 Toni Lindberg, 14 Tosaint Ricketts, 15 Ville Oksanen ja 24 Ville Saksman. Ja AC Oulu tänään kummiyrityksineen: 2 Janne Hietanen, Mega Pro, 3 Niko Kukka, 6 Antti Pehkonen, 7 Dominik Jobe, Ravintola Kresian, 10 Daniel Jobe, Ravintola Kresian, 11 Frank Jonke, Turtles Pizza Kebab, 13 Mika Nurmela, Jumpru, 14 Joonas Pennanen, 18 Jarkko Hurme, Otto K, 20 Jean Fridolin Gambe Gambe ja 22 Denis Rodriguez. Ottelun erotuomari tulee Helsingistä Antti Munukka, avustavat erotuomari Jukka Honkanen Espoo ja Jyri Leskelä Oulu, 4. erotuomari Aleksi Tanner Jyväskylä. Mypan vaihtopelaajat ovat 1 Antti Kuismala, 18 Tuomas Aho,